Morjens, meikäläinen AP. Elikkä niinku tässä mä näen tässä ruudussa näin. Holy crap, holy shit. Näin. Tässä näin. En oo suunnitellut tässä videossa mitään etukäteen. Ja muutenkin mä vähän meinasin, että ensimmäisenä alkaa chesti ja kamat. Mä aloitin ton maailman just vähän aikaa sitten. Niinku. Ei viikkohta tulee niinku yö. Niinku pääsen jonnekin peliin. Help. Oottakaa kaikki katsoitte pikkunen hetki. Ai mä... Joku ei voi painaa sitä nappulaa, mistä hakata. Hakku kädessä vai onks tää porkkana? Eikö tää hakku? Kivihakku kädessä lähdetään hakkaamaan niinku Fujumatsuikko skeletoni. Ei pertä ei näy kunnolla. No nyt näkyy edes vähän se lunta. Taivas näkyy vähän se. Holy crap. Ottaa vähän dortseja. Mä oikeesti näen täällä pimeessä. Holy crap. Tehdään vaikka maa-alue pikkupesää. Hei! Jes, mä saan tehdä susta villaa. Jos mä oon tehtyä sängyn, kato sä lagaasti siellä kivasti. No niin, kiitos juostas. Ja... Niin äkkiä. Tein nyt nopea villaa. Tuolla. Lammas. Sori, kaikki katsojat, jos tää video ei nyt näy kunnollisesti. Sori vaan, mut vähän huonosti otettu yhdellä kännykällä. Niin saatte ottaa palautetta tästä, jos joku menee vähän huonosti tai jotakin. Tää video voi mennä vähän peräselleen tässä. Vähän veikkaisin. Eli mä teen niin videoita Minecraftista, Mafiasta ja muutenkin muista. Mä oon vähän niinku uuskin täällä näissä videoissa. En oo luonut vielä omaa kanavaa. Kannattaa katsoa Veetin videoita. Veeti Tuunaisen videoita niinku. Se tekee aika hyviä videoita. Tosta noin. Herkmiis taitaa jahata mua. Tähän nopea joku pikku pesä tohon. Ihan pikkunen pesä tohon. Holy crap. Ihan pikkunen. No niin, nuupi tässä välissä. Huijaskat. No. Holy crap. Ei oo mitään, mutta laitetaan vaikka kaktus tohon noin. Ei oo hiekka. Hiekalle sitten laitetaan tää pari kaktusta. Äkkiä, no niin. Tää syövkin vähän. No nyt näkee vähän enemmän valaistusta. Semmonen pikku kämppä nopee tein äsken. Tommosia pikku puita tohon. Noin. Samperi mä en oo kovin hyvä minessä. Sen voin vaan sanoa. Minä tulen. Pidä suu kiinni, Tatu. Oikein ihmetelkö vähän, jos kuuluu tommoista ääntä tuolla. Ei piru. Laitan chestiin. Tais! Sori, oli vähän. Keskeyttää pikku. No, kamera tippuu. Niin, pitää vaan outiskella, kunnes tulee aamu, joten ventatkaa pikkuinen hetki ja outiskelkaa. Tässä voisi outiskella vaikka puolisen tuntia tai puolisen vuotta, 6 tuntia. No niin, äkkiä. Alko mennä liiku. Sä liikut niin hitaasti, aurinko.
Holy crap. Vitsit. Hetkonen. Hetkonen, multa pääsit. No pidä naama kiinni, Tatu. Hetkonen. Kas tuohon kasva. Tsekää niissä. Aina on se mun tekemä puu, mikä kuin korkea sekin. David. Ajatus on kuvakulmassa. David. Tahu. Kuvitsen viidakkopuoli. Hei Chickeni, pidä naama kiinni. Oikeesti tatskaa. Tsekkäis puu kasvoi. Naama kiinni. Mä kohtaan sun lempipelissä. Oikeesti, naama kiinni. Okei. Katko sä? Naama. Niinku pelaan PS3 on AP Apso ja on niinku ihan just äsken herään. Kello 9 vai 10. Ja mä jatkan nyt tämän videon nyt. What's up? Let's go. Holy crap. Elikkäs. Ei näe varmaan kamera kunnollisesti. Ei näe kamera. Hei, älä oikeesti tuu peliin. No niin, mäkin oon pelistä. Tää poistuu. Okei. Simu jää mun peliin laitetaan vaikka luovalle, niin oikeesti. Naamakin! Come on. Hei, älä. Okei. Vitsi näyttää niinku pesismaa. Nää. Miksi? Se on pois, niin se olisi arvaa mitään. Ne poistatu oikeesti pelistä. Ne pois pelistä, Tatu. Hei! Vitsi homma! Sä oot oikeesti, Tatu, outo ja tyhmä. Pois pelistä, leikkaa sitä pois pelistä. Et näkyy edes vähän se paremmin. Per piru. Tässä videossa niinku on ihan pirusti keskeytyksiä. Noin. Luodaan vähän dortseja, että näkee vähän missä niinku ollaan. Varsonin kuninkaita. Laitaan vaikka tosta tähän luodaan toi. Se räjäyttää tajaa. No juu, mitäs siitä? Mä teen tuon vaikka ton. Tost. Ja tost. Noin. Tost. Ja sitten vielä yksi. Siinä. Kato morjens, mitä jäpä leissän duuna. Hei, älä. Voi se räjähtää. Ei apua, sori jos mä joudun vähän keskeyttää. Ai shit. Se menee taloon. Ei et varmaan kyllä räjätä sitä. Hei! Apua, mä tarvin Timu Mieka. Äkkiä mä muuta johonkin viidakkoon.
Tuota ei näy hyvin. Ottakaa äsken mun sanoma. Tää näkyy hyvin. Okei, tehdään vaikka Enderportaali. Me ollaan Asusun kuninkaten aina. Alkoon se 5 FPS ja aina. Holy crap. Jos nopeaa. Tästä vähän. Tää tosta vaikka vähän se raketteja. Tosta noin. Dortsin tilalle, putos ylös. Taivaalle. Katso taivaalle. Puu. Vähän. No. Boksaa. Niin. No ei ne näy kunnolla itseasiassa. No, meikäläinen vähän lopettele tätä videoa. Ei pirus oo. Mä katson mitä tuhos on saanut aikaa. Hetkonen, vois muuten muuttaa tänne viikkoon. Ihan ensimmäisenä mä otan tästä tikkat ja otan vähän tuoja. Mä en suunnitellut tässä videossa yhtään mitään etukäteen. Ajattelin vähän se. Äsken voisin ton. Tekisin Enderportaalia ja menisin sinne, mutta enpä menekään. Tää oli videossa. Eli seuraava video mulla on niinku video. Mä teen portaaleita. Helppoja portaaleita, mitä te niinku varmaan tiedätte. Jos unohdatte, niin kattokaa mun videoista, niin mitä ennen portaaleja. Pohjassa sitä nappia. Yksi vitsis. Ne fun jumala. Aseta vähän luova. Laita luova. No mähän on nyt luovalla. Mieti vähän sitä. Laita luova. No tää on luova. Ei kun luova nappi. Laita luova nappi. Miks? Se on parempi. Ai toi. Luova. Miks? No kun se on hyvä. No. Aika kiva on se vitkei. Mä opetin sen sulle. Mä kyllä on ite tiennyt sen jo. Aika kivan näköinen vitkei. Tehdään se siinä Bamse-maailmassa. Bamse. Niin siinä pikkuvalleen maailmassa. Siinä vauva-maailmassa. Se on pesismaailma. Eiks just siinä se on pesisma? Vitsi. En halua sinne ollenkaan. Siellä on pikkuvauva ja räkänä. Enderportaali. No. Hei älä! Voi jumala. Meikäläinen lopettaa vielä. Nyt morjens on meikäläinen Apsu. Ja muistakaa laittaa tykkäystä ja älkää lähtekö ihan sama mulle. Morjens.